Nurmijärvi valmistautuu juhlimaan sen 250-vuotista taivaltaan. Nurmijärven juuret toki ulottuvat syvemmälle esihistoriaan, jolloin muinainen merenranta, kalaisat vedet ja riistaisat erämaat houkuttelivat väkeä niin idästä kuin etelästäkin. Ensimmäiset kylät rakentuivat Nurmijärvelle keskiajalla. Myöhemmin olimme osa naapuripitäjiä, kunnes vuonna 1775 Nurmijärvestä muodostettiin oma hallinnollinen kokonaisuus. Siitä on jo 250 vuotta. Myöhemmin nurmijärveläiset tulivat tunnetuiksi laadukkaasta puutavarastaan ja puhtaasta pohjavedestään, jonka äärelle hakeutui myös nimekkäitä teollisuusyrityksiä. Loistava sijainti pääkaupunkiseudun läheisyydessä sai aikaan vauhdikkaan kasvun, joka ei ole jäänyt keneltäkään huomaamatta. Tänne on hyvä tulla ja täältä on hyvä lähteä. Ja mikä parasta, täällä on hyvä olla. Nurmijärvellä eletään kuin kaupungissa, silti maalla. Tai toisinpäin, täällä eletään maalla kuin kaupungissa. Ja sitä rikkautta on syytä juhlia. Lämpimästi tervetuloa kaikille tähän suunnittelutilaisuuteen tai infotilaisuuteen. Ensi vuonna Nurmijärven kunta siis täyttää 250 vuotta. Nämä ei ole mitkään tämmöiset niin kuin vuosisadan bileet, vaan vuosituhannen bileet. Me ollaan niin kuin varttituhannesta, eli varttitonnin bileet täytetään siis. Ja tämä on silleen harvinainen juhla, että nähdään, että tämä on aidosti semmoinen juhla, jota kannattaa juhlia, johon kannattaa näin nuuka-aikoinakin innostua ja ottaa meidän kuntalaiset mukaan tekemään hyvät bileet. Ja tämän illan tavoite on siis vähän esitellä teille, että missä mennään, mitä ajatuksia meille on syntynyt ja toisaalta innostaa teidät mukaan juhlimaan ja tuottamaan sisältöä tälle juhlavuodelle. Ja monestihan se isoin asia ja antoisin asia on se matka jonnekin. Ja nyt meillä on niin kuin valtavan hyvä jengi, jotka on tekemässä matkaa sinne ensi vuoden bileisiin. Ja sen takia mä ajattelin, että voitaisiin ekaksi vähän esitellä. Eli nopea kierros, muuten menee tässä, jos jokainen kertoo kauheasti itsestään, niin menee koko ilta. Mutta nopea kierros, ketä olette, mitä taho edustatte, niin tästä tulee samalla sitten naamat tutuksi. Eli mä oon Mäkelä Nouti ja kunnanjohtaja. Puhukaa kovalla äänellä, kun täällä on meitä huono kuulosi. Ja Kati Vuorinen hallintojohtajakunnasta. Leena Koskela, museojohtajakunnasta. Sami tuolta Kaalitilalta, Laihian tilalta tuolta Nurmijärven rajalta. Tämä on Sami Sitterinä täällä. Mä oon Jaana Nordesvon ja mä oon semmonen matkailun multitaskaaja. Mulla on oma matkanjärjestäjä Uudenmaan seuramatkoista. Sitten mä oon tuossa Siljanvaan resortilla. Helsinki Nordin puheenjohtaja. Anne Savaström Vauhtifarmilta, eli elätysohjelmapalvelukeskus koko sivumatilaa tuossa Kerttulassa. Mä oon Päivi Rintala, mulla on monta hattua ja täällä mä oon tänään niin sanotusti Nurmijärvi taiteen museon edustajana. Tuha Rinnekaria, Nurmijärvi hengitysyhdistystä ja vammaisneuvostoa. Timo Kemppainen, Noise House, tapahtumatekniikkaa ja rakenteita. Kaikkea häntä valoa, kuvaa, lavaa, pöytää, penkkiä, sähköä. Sitä ei siinä tarvitse tehdä. No, mä kysyn heitä Laukkalan eläkeläisestä. Sirkka-Liisa Toikkanen samasta eläkeläisryhmästä. Mä olen Sirpa Granholm ja olen tuolta Ketolaisen Tutsitilalta. Siellä meillä on siis tutseja. Meillä on heidän tilantavintolaa. Kalevilainen Palojoelta. Häärää tuolla Aleksis Kiven maisemissa, eli Kivijuhlilla on aika paljon tahtoja. Niko
Saarinen ja mä varmaan identifioidun täällä taidekirkkojen puheenjohtajana. Minä Tuomo Peltola, Rajamäen kehitysperi, liikutaan lapsille ja vuotta. Liikotietoja, Sveit Trent ja luonto-arkkitehtejä tässä eteläisen Suomen alueella. Kiitos Mäkelä elämystä, tiedellä jättää tuota aktiviteetteja ja tapahtumia ja esitystä. Lea Hirvas-Murihaverinen, Kiljuvien puheenjohtaja. Katri Koskinen ja Nuvollista, liikuntaa ja loistelua nuorille lapsille. Päivi Takala, koulutuspäällikkö Nurmijärven opistolta ja kuvataiden koululta. Yrjän Annari, koulutuspäällikkö Nurmijärven opistolta ja käsityökoulusta. Sofia Valtero, toista taitokeskuskauppalasta, taito-oikealla Sofi ry:stä vastaava neuvoja siellä. Maanmuuttohistoria ja edustaja Nurmijärven kanssa. Jenni Hak, Mikkelantajalta, ja meillä on elämysmatka jo Mantivalla. Peltosen Eero, Nurmijärviseurasta ja myös eläkkeensaajan toukussa olen mukana. Janni Kanatelainen, matkailu kotimaassa, matkailusivusta. Tämä on Vuostaminen ja Kakemukoto Lammelta. Eteläisyyden Nurmijärven museosta. Rajana Ylyksestä lähinnä. Immo Kakko, edustan tää Nurmijärven Karjala-seuraa. Esa-Pekka Luukkola, kirjoitan Puskaradioon historiatarinoita. Kirjo Nuorimila, täällä on tarvitsen Heikka Nuorimila. Tanssi ja musiikki on meidän ala. Juhani Rintala, Nurmijärven taiteilijamuseo. Arjali Pappi, minulla on kanssa monta penkkiä, missä mä istun, mutta ehkä suurimpia on nämä Nurmijärven eläkkeensaajien erilaiset toiminnot. Ja sitten Työväen sivistysliiton Nurmijärven opintojärjestön puheenjohtajana on toiminut jo aika monta vuotta. Ja tämä opintojärjestö täyttää tänä vuonna 95 vuotta. Et sen verran aikaa on täällä ollut erilaista kulttuuritoimintaa, koulutusta ja muuta, ja se vielä jatkuu. Kerttu Martinsarja, Nurmijärven eläkkeensaaja. Jari Kovanen tuolta Rajamäeltä, Rajamäen kyläyhdistyksen puheenjohtaja, ja itse asiassa Immo ja Tarjan kanssa sitten tuota Rajamäen kyläpäivää, että varmaan tänä vuonna sitten taas tulossa. Esa Lahtila, Nurmijärven seura ja Nurmijärven invalidi. Uusipantin Maria, Rovunnan pääni. Päivi Rajakari, kulttuurituottaja Nummen päästä. Lauri Hakala, Pro Nummen päästä. Elsa Wexström, Valkkaan nuorisoseurasta harrastus- ja tapahtumatoimintaa. Marja Rantala, Tarinakorun tuotosta Tampereelta. Päivi Toivomäki, Ylisääntilalta Kauppalasta. Virpi Korhonen, Rannila. Rannilan asukasyhdistyksestä järjestetään tuossa Rannilan tuikurilla tapahtumia. Minäkin olen sivistysjohtaja. Arvostelevalle tiestojohtaja. Ja Lea Leiskola, Nurmijärven voimistelija. Aivan mahtava porukka. Tervetuloa lämpimästi kaikille. Ja Lea, jos ei sulla ole paikkaa siellä, niin täällä keskellä on vielä tilaa. No niin, mahtavaa. Hyvä. Tänään on tarkoitus siis käydä vähän sitä taustaa, mistä tähän on tultu, mitä on nyt tähän mennessä ideoitu, sitten meidän verkkosivuja, kurkistusta vähän ohjelmaan ja avustusasioita ja sen jälkeen sitten vapaata keskustelua ja ideointia. Ja tarkoitus on tosiaan innostaa teitä, jotta sitten saataisiin mahdollisimman hyvä ohjelma tälle vuodelle. Mutta ei höpistä enempää tähän alkuun näitä taustoja, päästetään suoraan Leena lauteille, niin voit tulla kertomaan vähän tästä historiasta. Mä kerron tosiaan
siitä, miksi, mitä me nyt juhlimme, kun me juhlimme 250 vuotta vuotista Nurmijärveä, tai miten me tähän olemme tulleet oikeastaan. Mä lähden kaukaa, mutta mä etenen aika nopeasti, ettei mitään hätää. Nurmijärvellä oli siis asutusta jo esihistoriallisella ajalla, ja sitten keskiajalle tultaessahan täällä oli, tää oli eräalueena. Täällä kävi hämäläisiä erämiehiä. No sitten hallinnon kiinteyttämiseksi, aivan. Hallinnon kiinteyttämiseksi ja valtakunnan olojen vakiinnuttamiseksi sitten alettiin Nurmijärvenkin erämaita asuttaa. Ja tännehän tuli sitten hämäläisiä tuot pohjoisen suunnasta ja jonkun verran etelästä ruotsinkielistä väestöä. Ja 1400-luvun puolivälissä täällä oli sen verran jo asutusta, että voitiin niin kuin puhua, tai voidaan puhua, että silloin syntyi tämä kyläasutus. Täällä oli jo kyläkunnista voidaan puhua. Mutta silloin sitten nämä Nurmijärven nykyiset kylät kuuluvat usean eri niinku hallintopitäjän alaisuuteen. Täällä oli niinku osa kylistä kuului Helsingin pitäjän, osa Vihdin, osa Siippoon ja osa Janakkalan pitäjiin. Ja samoin kuuluttiin neljän eri seurakunnan alaisuuteen. Ja kaikki nämä neljä seurakuntaa tai niiden seurakuntien kirkot olivat kaukana Nurmijärvestä ja se aiheutti hankaluuksia sitten täällä nurmijärveläisille. Olivathan täällä tänne Nurmijärvelle asettuneet uudisasukkaat kaikella todennäköisyydellä kristittyjä, joiden piti seurakunnan jäseninä osallistua Jumalan palveluselämään. No niinpä sitten alueen asukkaat ajattelivat tai halusivat perustaa oman seurakunnan. Jos muistatte, Nurmijärvellä juhlittiin 2008 450-vuotisjuhlia. Voi tietysti herättää hämmennystä, että silloin juhlittiin 450-vuotisjuhlia, nyt juhlitaan 250-vuotisjuhlia. Ja tämä oikeastaan tämä 450 vuotta liittyy siihen, mistä nyt seuraavaksi kerron. Eli silloin 1558 Nurmijärvelle perustettiin oma kappeliseurakunta. Se oli Helsingin pitäjän alainen seurakunta. Ja sitä voidaan oikeastaan pitää niin kuin tällaisena, että silloin tämmöisestä uudisasutusalueesta muodostui tämmöinen yhtenäinen kokonaisuus. Eli tämä seurakunta keräsi nämä alueet, voidaan puhua tämmöisestä yhtenäisestä asutusalueesta Keski-Uudellamaalla. Mutta tämä kappeliseurakunnan ongelma oli se, jos nyt nykytermillä puhutaan, niin voidaan puhua tämmöisestä, niin kuin, että se oli taloudellisesti aika kannattamatonta. Siis siinä vaiheessa tänne saatiin tänne Nurmijärven kirkolle oma kirkko ja nurmijärveläiset pystyivät käymään siinä kirkossa. Mutta siinä oli semmoinen varjopuoli, että koska oltiin kappeliseurakunta, Helsingin pitäjän alainen kappeliseurakunta, niin nurmijärveläiset joutuivat niin kuin ylläpitämään tavallaan sen Helsingin, koska he kuuluvat siihen seurakuntaan. He piti siellä Helsingin pitäjän seurakuntaa yllä ja oikeastaan se oma toiminnan kehittäminen jäi vähemmälle. Tai ei ollut varaa maksaa niinkään Nurmijärven omalle papille palkkaa. Ja haluttiin sitten edistää asiaa eteenpäin. Eli sitten noin 50 vuotta myöhemmin, 1605, saatiin Nurmijärvelle oma seurakunta. Eli se oli askel eteenpäin. Sitten se raha, mitä seurakuntalaisilta kerättiin, se meni oman seurakunnan hyväksi. Hallinnollisesti vielä siinä vaiheessa, 1600-luvulla, kuuluttiin edelleen eri pitäjiin, Helsingin pitäjän Loppeen ja Vihtiin. Ja se käytännössä tarkoitti sitä, että nurmijärveläiset kävivät kolmen eri käräjäkunnan käräjillä ja maksoivat veronsa eri puolilla pitäjä vähän eri laskutapojen mukaan. Mutta kuitenkin kirkko oli se, joka yhdisti niinku tämän alueen asukkaita, eli kuitenkin koettiin varmasti, että ollaan niinku yhtä. No se 250-vuotisjuhla liittyy sitten tähän seuraavaan askeleeseen, eli Nurmijärvi hallinnollisena kuntana syntyi 1775. Anteeksi, taas olen unohtanut tämän nappulan kääntää täältä. Joo, eli tässä on tämä. Se tapahtui siis, kun näitä läänejä järjesteltiin uudelleen, niin siinä vaiheessa sitten nämä seurakunnan eri osat koottiin myös hallinnollisesti yhteen. Siitä lähtien pitäjässä on ollut oma nimismies ja se on ollut kaikin puolin jakamaton kokonaisuus. Toki sitten 1900-luvulla täältä erotettiin
tai tuli tämmöisiä aluesiirtoja toisiin kuntiin. Mutta silloin lähdettiin, asukasluku oli 1471. Siitä on lähdetty, 250 vuotta on mennyt ja nyt meillä on asukkaita se 40, mikä se nyt on, yli 40 000. Melkein 45. Melkein 45, mutta ei sen enempää historiasta. Sitten voi jatkaa vähän ajankohtaisemmilla asioilla seuraava. Joo, tervehdys kaikille minunkin puolesta. Elikkä olen hallintojohtaja Katja Vuorinen ja Nurmijärvellä nyt sitten tässä juhlavuoden projektiryhmää vedän tällä hetkellä. Ja nyt lähdetään vähän katsoa, että mihin me on päästy tässä juhlavuoden valmisteluissa ja lähdetään käymään asiaa sitten läpi vähän tarkemmin. Ja nyt meillä jakaantuu siis tämä juhlavuosi oikeastaan niin kuin kolmeen eri osaa. Eli meillä on valmisteilla tällä hetkellä kunnan historiikin neljäs osa, joka on tarkoitus julkaista tuossa juhlavuonna. Ja siinä käydään läpi sitten Nurmijärven historia 60-luvulta tähän päivään asti. Ja se työ on siellä ollut jo pari vuotta, on tainnut olla se kirjoitus- ja tutkimustyö siellä käynnissä ja kirja oikein hyvässä vauhdissa etenemässä. Ja sitten toinen osa, josta kunnanhallitus teki tästä ihan lähiaikoina päätöksen, niin on tämmöinen juhlavuoden maamerkki, joka on tarkoitus siis julkaista tuossa juhlavuonna, ja sitä ei ole nyt vielä julkisuuteen annettu, että mitä julkaistaan, mutta lanseerataan se sitten tuossa juhlavuoden aloittajaisina, että minkälainen maamerkki Nurmijärvelle on tulossa. Ja kyseessä on siis pysyvä maamerkki, joka jää sitten pysyvän käyttöön. Ja sitten kolmas osa juhlavuotta on tietenkin tämä varsinainen juhlavuoden sisällöt ja ohjelmisto, ja se on nyt se, mitä tänään lähdetään tarkemmin käymään läpi. Eli on tarkoitus järjestää, ja toivotaan, että saadaan erityyppisiä järjestöjä, yhdistyksiä, kuntalaisia mukaan järjestää sitä juhlavuoden ohjelmistoa. Eli se ei ole niin kuin ainoastaan kunnan järjestämä ohjelmaa, vaan toivotaan, että saadaan osallistettua paljon muutakin porukkaa mukaan järjestää sitä juhlavuoden ohjelmistoa ja sisältöä. Mutta tästä lähdetään. Ja nyt lähdetään tämmöisistä viestinnällisistä asioista. Eli Nurmijärven verkkosivut, 250-vuotis verkkosivut on nyt sitten auki. Ja ne on julkaistu, katsotaan kohta miltä ne näyttää, ja ne on nyt sitten jo kaikkien tutustuttavissa. Ja sivut elää ja muuntuu sitten sitä mukaan, kun tästä lähdetään kohti juhlavuotta etenemään. Ja nyt se pohja, millä tätä sivuja on tehty, eli tällä hetkellä se on nyt aika lailla se historiahanke painotteinen. Eli tällä hetkellä haetaan muun muassa sisältöjä ja tarinoita sinne kunnan historiakirjaan. Mutta sitten kun lähdetään lähemmäs juhlavuotta, niin sitten toki se verkkosivunkin sisältö muuttuu enemmän sinne juhlavuoden sisältöihin ja ohjelmiin. Ja tuosta historiateoksesta jo kerroinkin, eli historiateos julkaistaan sitten kunnan juhlavuoden aikana. Ja se, mitä verkkosivuilla tällä hetkellä toivotaan oikein isosti, niin toivotaan siis sitä, että kuntalaiset lähtisivät osallistumaan tähän meidän historiahankkeeseen niin, että pääsette sieltä verkkosivujen kautta jakamaan omia muistoja Nurmijärvestä ja kerätään tällä hetkellä muistoja ja kuvia sen verkkosivun kautta talteen. Ja sitten katsotaan, jos saadaan tästä sivut auki, miltä ne näyttää. Okay. Nurmijärveläinen Oona teki eilen voittomaalin. No niin. Eikä tehnyt. Merkitti omat maalit. Ai joo, voi tehdään. Virallisesti. No leijalla on tästä kuitenkin. Niin. Näin. No niin, tekniikka. Mutta tältä näyttää siis meidän juhlavuoden sivusto tällä hetkellä. Eli täältä pääsee tutustumaan tähän meidän tutkimushankkeeseen. Eli tämä on nyt se historiakirjahanke. Täällä on sitten tämmöinen osallistuja jaa muistosi -osio. Eli täällä sitten pystyy jakamaan omia muistoja, laittamaan kuvia ja tätä materiaalia siis kerätään sitten sinne historiakirjaan. Ja käykää tutustumassa verkkosivuihin ja pääsette sitten sitä kautta ja lähtee orientoitumaan juhlavuotta kohti. Ja tämä sivusto tosiaan kehittyy tässä koko ajan sitten matkan varrella. Mutta ei ehkä tähän tän enempää, palata sitten tänne toinen on sitten tämä juhlavuoden tunnus ja logoasia.
viestintään liittyen, eli on tehty tämmöinen juhlavuoden tunnus, ja tämä logo on sitten käytettävissä. Ja tarkoitus on, että tämä juhlavuoden tunnus elää tässä juhlavuoden mukana, siitä tulee erilaisia versioita sitten käyttöön. Ja toivotaan nimenomaan sitten, että kun lähdetään juhlavuoden tapahtumien järjestämään, että sitten tätä tunnusta käytetään tapahtumien markkinoinnissa, ja sillä kautta nostetaan sitten esille tätä juhlavuotta kaikissa kunnan tapahtumissa, jotka sitten juhlavuoden ohjelmistoon kuuluu. Ja tästä logo ja tunnuksen käytöstä tulee sitten tarkemmat ohjeet tuossa juhlavuotta lähempänä, varmaan sitten syksyllä julkaista niitä tarkempia ohjeistuksia. Mutta tässä ehkä nämä viestinnälliset pohjat, ja sitten me päästetään Mia irti vähän kertoon, miltä näyttää meidän juhlavuoden ohjelmisto, ja katsotaan sitten sen jälkeen vielä niitä juhlavuoden erillisavustuksen asioita. Mutta Mia. Vielä se meidän slogan, kun mä unohdin sanoa. No niin. Joo, kerron. Tämä on nyt sama kuin sillä meidän historiakirjalla on, eli täällä otsikossa näkyy. Eli tämmöistä slogania on haarukoitu tähän juhlavuoteen, eli impivaarasta ilmiöksi olisi tämmöinen juhlavuoden slogani, mitä käytettäisiin. Hyvä, mutta sitten Mia. Kiitos Katja, ja olen siis Nurmijärven kulttuuripalveluista. Ja tässä nopeasti katsotaan läpi näitä ohjelmasuunnittelun periaatteita tälle juhlavuodelle. Toivomme, että sitä ohjelmaa järjestetään ihan missä tahansa paikassa Nurmijärvellä, kouluissa, päiväkodeissa, hoivakodeissa, kylissä, missä vaan ikinä keksitäänkään. Ja nyt ei kokonaan, siis kun puhutaan ohjelmasta, se on tosi sillä tavalla laajasti ymmärrettävä, että ei puhuta ainoastaan tapahtumista. Se ohjelma voi olla oikeastaan ihan mitä vaan, niin kuin tuo historiakirja on yksi osa sitä ohjelmaa. Se voi olla joku maamerkki, niin kuin nyt kuulitte, että maamerkki on tulossa, se on yksi osa sitä ohjelmaa. Eli kannattaa sillä tavalla laajasti ajatella sitä asiaa. Pyritään sitten mahdollisuuksien mukaan välttämään niitä päällekkäisyyksiä isojen yleisötapahtumien kanssa, kun on kyse samasta yleisöstä kilpailevista tapahtumista. Ja meillähän on Nurmijärvellä vuosittain semmoisia tiettyjä tapahtumia, jotka toistuu. Ne on vakiintuneita, ne on tiedossa olevia. Suurimpia on varmaan, tuossa on nyt jotain lueteltuja, mutta esimerkiksi Rajamäen kyläpäivä on varmaan yksi isoimmista. Sitten meillä on taidekieppiä, nykyään on farmikieppiäkin. Ja tuossa vähän ennen tämän tilaisuuden alkua kuultiin, että 9.8. on sitten ensi vuonna tulossa tämmöinen isompi VPK-tapahtuma. Kaikkia tapahtumia meillä ei ole vielä tiedossakaan, mutta se on semmoinen asia, mitä kannattaa pitää silmällä ja olla sitten vaikka kuntaan yhteydessä, koska meillä jonkun verran tiedetään niistä. Kaikki ei mekään ei tiedetä, mutta mitkä meille ilmoitetaan tapahtumakalenteriin, niin ne on hyvin tiedossa. Tietysti sitten kesässäkin on vähän päiviä ja tapahtumia on monenlaisia, monenkokoisia, että pienempiä tapahtumia, jos ne yleisöt ei kilpaile keskenään, niin sitten voidaan järjestää, mutta tietyissä isoissa tapauksissa, isojen tapahtumien ollessa kyseessä, niin kannattaa miettiä sitä lomitusta. No, tämä juhlavuoden ohjelma koostetaan eri toimijoiden tekemästä sisällöstä, ja siihen juhlavuoteen pääsee siis mukaan avustushaun kautta, ja muista tavoista tulee sitten lisätietoa myöhemmin, kun tämä hanke tästä etenee. Ja mä hetken kuluttua vähän esittelen sitä juhlavuoden ohjelmaa, mitä on tiedossa, mutta tämmöinen pieni varoitus, että se on siis vasta nyt luonnosvaiheessa se ohjelma, että jotain muutoksia on tulossa, tässä on vielä aikaa siihen juhlavuoden alkamiseen ja aikataulut tulee täsmentymään, meillä ei ole kaikki ajankohdat vielä tiedossa, että sillä tavalla kannattaa sitä ohjelmaa lukea. Ja nämä on siis semmoisia, mistä me ollaan esimerkiksi, meillä oli kulttuurikohtaus tuossa jokunen viikko sitten, niin siellä kuultiin jo joistakin juhlavuoden ohjelmista, mitä jotkut yhdistykset oli jo suunnittelemassa, ja niistä meillä on lupa kertoa täällä tänä iltana. No tästä lähtee nyt oikeastaan tämä ohjelma kasaantumaan jo tämän vuoden puolella, eli tämmöinen Nurmijärvi neulekisa alkaa, sen järjestää Nurmijärven opisto, ja koska se on pitkä prosessi, neuleiden tekeminen, ja neule pitää tässä ymmärtää laajasti, se ei ole vaan villapaita, se voi olla ihan mitä vaan, mitä pystyy neulomalla tekemään, niin he aloittavat syksyllä sen tiedottamisen, ja voittaja sitten valitaan vuonna 2025, eli sillä tavalla se liittyy siihen juhlavuoteen. No sitten tuossa Katja ja Outi taisi mainitakin sen Klaukkalan liittymän maamerkin julkistuksen. Se tulee heti siihen vuoden alkuun ja nimi julkistetaan sitten siinä vaiheessa. Sitten on ajateltu tämmöinen, tätä ei vielä paljasteta mistä on kysymys, mutta että vuonna 2025 pitkin vuotta kunnan historiasta tuttu, kiinnostava hahmo
seikkailisi täällä Nurmijärvellä. Ja tämän tekee museokulttuuripalvelut ja kirjasto yhteistyössä. Sitten toinen kilpailu on tulossa, eli tammi-helmikuussa on Nurmijärven opisto on tässä jälleen järjestäjänä, tulee Nurmijärvi biisikilpailu. Ja tähän voi sitten kaikki halukkaat osallistua säveltämällä ja sanottamalla uuden Nurmijärvestä kertovan kappaleen nykypäivän näkökulmasta tai mistä tahansa näkökulmasta haluaa tehdä. Kilpailusäännöt julkistetaan sitten myöhemmin opiston toimesta. Ja toukokuun tietämillä on sitten luvassa semmoinen konsertti vielä, että missä voi kuulla näitä tehtyjä kilpailukappaleita. Sitten täällä tuosta vuoden alusta on ajateltu, että Nurmijärvi rupeisi pukeutumaan siihen juhlaan heti tuossa, kun vuosi vaihtuu. Ja viestintä tulee tekemään joitakin asioita, joita emme vielä paljasta, mutta ehkä kaduilla huomataan, että Nurmijärvi täyttää tänä vuonna vuosia. Sitten täällä on näitä tämmöisiä suurempia kunnan järjestämiä tapahtumia, esimerkiksi Aleksis Kivenpäivän lakitus, niin se tietenkin tehdään 250 vuotta hengessä. Ohjelma tulee vähän sen teeman kautta. Ja touko-kesäkuussa Nurmijärvi tulee pukeutumaan juhlaan. Todennäköisesti on tulossa kukkaistutuksia 250-vuotishengessä. Ehkäpä joku tapahtumakin. Sitten tässä on se neulekisan voittaja, mistä tuossa oli puhetta, niin toukokuussa se valitaan. Siihen liittyy myöskin joitakin näyttelyjä. Sitten punaisella on merkitty, mikä tarkoittaa vielä suurempaa epävarmuutta kuin noin muut ajankohdat, Nurmijärven historian julkaisu. Ja siihen liittyen kirjastossa järjestetään myöskin semmoinen pieni luentosarja, missä puhutaan tämän teoksen sisällöistä. Ja syyskuussa on mahdollisesti sitten tulossa semmoinen avoin yleisötapahtuma kaikille kuntalaisille. Nurmijärven museo pitää tänä vuonna ensi vuonna poikkeuksellisen pitkän näyttelyn Galleria Villessä, eli neljä kuukautta se suunnilleen on auki, ja se liittyy tietysti Nurmijärven historiaan, ei mihinkään muuhun. Ja kirjastoissa, kaikissa Nurmijärven kirjastoissa on tarkoitus sitten järjestää tapahtumapäivä tähän teemaan liittyen. 10.10. Aleksis Kivenpäivää juhlitaan myöskin 250-vuotishengessä. Sitten on oltu ajateltu tämmöistä, että se juhla näkyisi oikeasti Nurmijärven kaduilla koko vuoden. Ensin sieltä alkuvuodesta lähtien ja sitten kesällä ehkä istutuksin ja sitten jouluna haastettaisiin vähän, että kaikki ihmiset, ei me tulla laskemaan, onko niitä joulukuusia 250 vai 252, mutta voisi tuoda pihalle pienet joulukuuset. Ja sitten juhlavuoden päätöstapahtuma Tultanen sitten järjestämään viimeisenä päivänä vuotta Monikkosalissa. Seuraavaksi Katja Vuorinen tulee puhumaan vielä juhlavuoden erillisavustuksesta. Joo, kiitokset Miolle. Ja tosiaan niin kuin oli puhe, että tarkoitus on siis se, että me saataisiin sitten muitakin nurmijärveläisiä tai muitakin kuin nurmijärveläisiä, niin järjestää Nurmijärvellä erityyppistä toimintaa juhlavuoden aikana. Ja sitä varten meillä on sitten tulossa tämmöinen erillinen juhlavuoden erillisavustus haettavaksi. Ja siitä nyt sitten vähän tarkemmin. Ja nyt kun katsotaan näitä avustuskriteereitä tässä, niin tämä on nimenomaan luonnos. Eli tämä on tämmöinen valmisteluvaiheen paperi nyt, mitä te näette. Ja tätä ei ole vielä missään käsitelty tai päätetty, että nämä on nyt ne lopulliset avustuskriteerit, eli nyt tämä luonnos, mitä kävän läpi, niin nyt on vielä mahdollisuus tähän vaikuttaa. Eli jos jotakin toiveita tai korjattavaa tai jotakin kauheita epäkohtia täältä nousee esille, niin tänään on sitten oikea hetki nostaa niitä esiin, että ennen kuin me lähdetään tästä päätöksiä tekemään. Mutta erillisavustuksesta ylipäätään näitä tavoitteita. Siis tavoite on siis se, että tämän avustuksen kautta me haluttaisiin, että me saadaan tämmöinen mahdollisimman monipuolinen ohjelmakokonaisuus luotua tähän juhlavuoteen ja saataisiin sitten erilaiset toimijat tähän mukaan. Ja juhlavuoden tavoitteena ylipäätään edistää tämmöistä nurmijärveläisten osallisuutta ja yhteisöllisyyttä. Ja toivotaan totta kai, että saadaan tässä aikaan jonkun tyyppisiä uusiakin ohjelmistoja, jotka sitten jäisi ehkä elämään sen juhlavuoden jälkeenkin. Ja tavoitteena siis kannustaa, että erilaiset toimijat tuottaa myös itse ohjelmistoa juhlavuoteen. Ja toivotan tässä monipuolista ohjelmaa kaikille kohderyhmille. Toivotan tietenkin, että saadaan lapsille ja nuorille ohjelmaa, kun ollaan lasten ja nuorten kunta, mutta totta kai sitten myös niin kuin eri-ikäisille ihmisille ja myös koko Nurmijärven alueelle. Eli että saataisiin sitten kattavasti toimintaa läpi kunnan.
Ja nyt tämä juhlavuoden erillisavustus on kertaluonteinen avustus, ja tätä haetaan siis vain vuodelle 2025. Ja tuossa on punaisella nyt haarukoitu tätä alustavaa hakuaikaa, mitä me on mietitty. Eli tarkoitus on nyt niin, että tässä huhtikuun aikana me saataisiin päätettyä lopullisesti nämä avustuskriteerit, ja sen jälkeen sitten saataisiin tuossa toukokuun puolivälin paikalla sitten jo tämä avustus haettavaksi. Ja jos tällä aikataululla päästään etenemään, niin sitten tuossa syyskuulla olisi sitten se aika, että kunnanhallitus pääsee sitten päättämään tästä avustusten jakamisesta. Ja tämä on nyt varmaan yksi sellainen kysymys teille mietittäväksi, miltä tämä hakuaika kuulostaa, että jos hakuaika on tuosta toukokuun puolivälistä kesäkuun puoliväliin, että onko se sitten eri toimijoiden kannalta hyvä aikataulu tälle avustuksen haulle. Mutta juhlavuoden tätä erillisavustusta kaikkea on siis haussa 40 000 euroa, ja tästä on siis kunnanhallitus tehnyt päätöksen tästä summasta, eli se on se summa, mitä me sitten ollaan tältä erillisavustusta jakamassa. No sitten myöntämisperiaatteita, minkä tyyppisiä kriteereitä on ajateltu, niin ajateltu näin, että avustusta voidaan hakea siis Nurmijärvellä vuoden 2025 aikana tapahtuvaan toimintaan. Ja voidaan myöntää nurmijärveläisille toimijoille tai sitten Nurmijärvellä tapahtumaan toimintaan. Eli välttämättä sen järjestäjän ei sikäli tarvitse olla niin kuin nurmijärveläinen yhdistys, mutta että kunhan se toiminta tapahtuu Nurmijärvellä. Ja avustuksen myöntämisen ehtona on siis se, että jollakin tavalla tämä juhlavuosi on huomioitu siinä hankeideassa, ja että tämä toiminta tai tapahtuma tai mikä se sisältö onkaan, että se viedään sitten osaksi sitä virallista juhlavuoden ohjelmistoa. Mennään vielä eteenpäin ja päästään sitten keskustelemaan. No sitten tämmöinen kysymys, että kuka voi tätä avustusta hakea? Niin meillä on lähtökohta ollut siis se, että avustusta voisi hakea kuka tahansa, eli tämä olisi sikäli niin kuin avoin kaikille. Eli voi hakea yksityishenkilönä, itsenäisenä tuottajana, järjestöt, yhdistykset ja myös sitten yritykset. Ja semmoinen hallinnollinen kysymys, mitä tässä on mietitty, niin on se, että varmaan todennäköisimmin tulee ehkä edellyttää sitä, että avustuksen saajalla on kuitenkin Y-tunnus ja sikäli siis mahdollisuus nämä kustannukset laskuttaa kunnalta. Eli sitten tavallaan se toki niin kuin osaltaan rajoittaa sitä, mutta että aika monella toimijalla tämmöinen mahdollisuus kuitenkin on olemassa. No sitten näitä valintakriteereitä, eli nyt sitten kun meille tulisi niitä avustushakemuksia, eli millä perusteella sitten lähdettäisiin valintaa tekemään, niin minkä tyyppisiä kriteereitä on, niin yksi olisi se, että sen ohjelman tai toiminnan pitäisi edistää yhteisöllisyyttä, osallisuutta ja tai kuntalaisten hyvinvointia. Toivottaisiin, että se ohjelma toisi jotakin uutta ja erilaista sisältöä juhlavuoteen ja ylipäätään se on juhlavuoden teema ja kunnan arvojen mukainen. Päävastuutaho pitäisi olla nimettynä ja sitten se, että hakijalla pitää olla toteutuskelpoinen suunnitelma ja pystyy toteuttamaan sen itsenäisesti sen sisällön, mitä sinne on sitten esitettykään. Ja toki sitten se, että kulurakenne ja toteutussuunnitelma pitää olla kuitenkin realistinen, että se hanke on oikeasti sitten toteutettavissa. Ja toki sitten se, että vaikka nämä kriteerit täyttyy, niin sitten ihan automaattisesti sitä avustusta ei saa, että täytyy sitten todennäköisesti täällä priorisointia tehdä ja miettiä ylipäätään sitä, että miten se ohjelma soveltuu tänne juhlavuoden ohjelmistoon sisälle. Mutta nämä olisi tämmöisiä yleisiä valintakriteerejä, mitä noudatettaisiin. Ja toki nämäkin varmaan tässä matkan varrella joiltakin osin vielä tarkentuu, ennen kuin päästään niitä ihan lopullisia hyväksymään. Sitten on mietitty näitä rajauksia, eli mihin avustusta ei myönnetä. Yksi on siis sen tyyppinen, eli jos on tämmöistä yhdistysten tai muiden ryhmien ohjelmaa tai toimintaa, joko siis jollakin tavalla suljettua tai pelkästään vaikka jäsenistölle järjestettyä, niin tämmöiseen toimintaan sitä avustusta ei myönnettäisi, eli halutaan se, että se toiminta on kuitenkin avointa sitten kaikille kuntalaisille ja muillekin toimijoille. Sitten tämmöinen, että ei toiminta joko suoraan sidoksia liiketoimintaa tuossa, ja tässä tänä aamuna todettiin, että on varmaan kohta, joka vaatii vielä tarkentamista, että mitä me tällä tarkoitetaan, että on ehkä vähän vaikeasti tulkittava tätä kohtaa, joutun tässä varmaan miettimään ja tarkentamaan edelleen. Sitten, että jos on toiminta, joka keskeinen tarkoitus on varankeruu, hyväntekeväisyys, mainonta tai siihen verrattava toiminta, jos se liittyy johonkin olemassa olevaan ohjelmaan, toimintaan tai tapahtumaan, tai jos näihin tapahtumiin hankitaan jotakin irtain tai kiinteä omaisuutta, niin sellaiset olisi avustuksen ulkopuolella.
kunnan omien yksiköiden toimintaan ei myönnettäisi avustusta. Ja sitten tämä, että jos toimija saa tätä juhlavuoden erillisavustusta, niin sitten samaan toimintaan ei saisi sitten muuta kunnan myöntämää kohdeavustusta. Eli jos johonkin vaikka tapahtumaan hakee erillisavustusta, niin sitten samaan tapahtumaan ei voi sitten hakea kunnan toista avustusrahaa. Mutta tämmöiset rajaukset tällä hetkellä, Anne. No tässä ei ole nyt rajattu sitä, että ei saisi ottaa maksuja. Eli siitä me ollaan... Joo. Kyllä. Ja se on nimenomaan se tarkennettava kohta, mitä varmaan joutan tarkentamaan. Kyllä. Mutta siitä on siis lähdetty, että periaatteessa tapahtuma voi olla maksullinenkin. Kyllä. No sitten tähän avustuksen hakemiseen, eli mitä siinä avustushakemuksessa pitäisi olla, niin jonkun tyyppinen toiminta ja työsuunnitelma, eli minkä tyyppinen tämä on sisällöltä, missä se järjestetään, kuka sen toteuttaa ja milloin se toteutetaan, tämän tyyppisiä asioita, ja sitten kustannusarvio tuloinen ja menoinen, eli nähdään vähän sitten sitä koko kustannusrakennetta, mitä sinne on arvioitu. Ja näitä tarkempia hakutapoja sitten tarkennetaan huhtikuun aikana tässä, kun valmistellaan tätä jatkovalmistelua, että miten sitä avustusta sitten haetaan ja millä aikataululla ja mitä tietoja siinä tarvii olla mukana. Tämän osalta ei ole vielä ihan loppusuoralla. No avustuksen päättäminen, eli ylipäätään tämä on siis harkinnanvarasta tukea, ja voi toki olla se tilanne, että osa avustusmäärärahasta voi jättää myös jakamatta, tai sitten niin, että jos sitä vaikka kerralla ei mene kaikki jakoon, niin sitten voi olla järjestää sitten vaikka toinen kierros, tai ellei nyt sitten suoraan jaeta kahteen kierrokseen. Ja avustuksen jakamisesta päättää kunnanhallitus, ja tosiaan nyt se alustava aikataulu, mikä meillä oli, niin se päätöksentekoaikataulu oli syyskuulla, mutta toki nyt, että jos se hakuaikataulu myöhentyy, niin sitten toki päätöksentekokin myöhentyy syksyltä. Ja sitten kun päätökset aikanaan tehdään, niin toki sitten kaikki hakijat niistä päätöksistä tiedotetaan. Ja sitten viimeinen avustuksen maksatus ja selvitys avustuksen käytöstä. Tämäkin on semmoinen kohta, joka sitten vielä vähän tarkentuu, mutta avustus pitää tietenkin käyttää siihen tarkoitukseen, mihin se on myönnetty, ja se pitäisi käyttää sitten vuoden 2025 loppuun mennessä. Ja tosiaan edellytetään siis sitä, että tiedotuksen markkinoissa sitten ilmoitetaan, että on saatu tätä avustusta, ja se liittyy ehkä myös sinne logon käyttöön, eli käytetään sitä juhlavuoden logoa niissä tapahtumissa. Ja tässäkin tämmöinen punaisella merkinnällä oleva raportointiaikataulu, että laitettiin tähän luonnokseen niin, että nämä pitäisi nämä avustuksen käytöt raportoida kunnalle sitten tammikuun loppuun mennessä. Tämä on nyt varmaan semmoinen, mihin kanssa toivotaan sitten kannanotto, että onko tammikuun loppu liian nopea vai tarvitaanko vähän lisää aikaa siihen raportointiin. Ja tämä maksatus- ja raportointipuoli on sitten myös semmoinen, jota vielä tarkentaan tässä niihin lopullisiin avustuskriteereihin mennessä, että mitä muuta tarkennuksia tänne tarvitaan. Mutta tämmöiset on meidän luonnoksena olevat avustuskriteerit, ja tähän toivotaan kyllä tosiaan sitten aktiivista keskustelua ja kommentointia, että miltä nämä vaikuttaa ja onko syytä tarkentaa joitakin kohtia, ja jos on, niin mitä kohtia. Ja meillä on tietenkin tavoitteena, että me saataisiin tämä kuitenkin kohtalaisen pian eteenpäin, ja tavallaan tietoa annettua sitten yhdistyksille ja muille toimille, että tämmöinen avustus on tulossa haettavaksi, ja saataisiin sitten sitä kautta toimijoita ja aktivoitua liikkeelle suunnittelemaan myös niitä omia sisältöjä juhlavuoteen. Ja itse kyllä kannustan semmoiseen niin kuin luovaan ideointiin, vähän semmoisiin hulluihinkin juttuihin, että musta nämä on kivoja nämä kisat, ja me ollaan niin kuin valmiita silleen boostaamaan kuntana sellaisia asioita, mitkä tulisi tämmöiseksi niin kuin ilmiöiksi. Että jos teillä on jo, nehän ei välttämättä tarvitse kauheasti rahaa, mutta ne on enemmän sellaisia juttuja, tai jotain tämmöisiä asioita, jotka sitten ehkä niinku lähtee nousemaan näkyville. Ja tietysti tärkeä niinku kunnalle olisi tämmöinen niinku brändin nostaminen tämän juhlavuoden kautta. Et sitähän me nyt myöskin halutaan. Kunnan puolesta siis kiitokset kaikille osallistumisesta. Ja tästä me lähdetään sitten valmistelemaan asiaa taas eteenpäin. Ja ihan varmasti sitten palataan eri toimijoiden kanssa vielä tämänkin teeman
osalta aika nopeastikin asian, kun saadaan kriteereitä ja muita työstettyä. Ja kiitokset kaikille osallistumisesta, ja tässä voi sitten varmaan vähän vapaasti vielä seurustella, ja kunnan ihmisiä on paikalla, meitä saa käydä vielä nytkin muutenkin hihasta ja käydä esittämään kommentteja ja kysymyksiä, jos semmoisia tulee mieleen.